Kiitoksia Mikael ja jatketaan ohjelmaa ja seuraavaksi puhutaan sitten kun puhutaan ihmisten terveydestä ja jopa hengestä, niin on selvää, että se toimintaympäristö on erittäin vaativa. Miten yksityinen 5G-verkko tällaiseen ympäristöön istuu, sen tietää Petri. Ole hyvä. Loistava olla täällä näin ja oikeastaan iso kiitos tästä kuuluu tosiaan Janille. Jani on innovaattorina nähnyt tämän tyyppisen tarpeen ja tämä koko homma on lähtenyt hänen innovatiivisuudestaan ja näkemyksistään ja aivan loistava olla tässä projektissa koordinaattorina. Se on suuri kunnia. Ja mun mielestä, kun Oana tuossa aikaisemmin sanoi, että me ollaan ensimmäinen projekti, joka ikään kuin tulee maaliin, kertoo myös meidän tehokkuudesta. Muut projektit kestää 36 kuukautta, niin me ollaan 18 kuukaudessa tehty jo enemmän kuin mitä käytännössä he tulee tekemään 36 kuukaudessa. Ja 4 kuukautta tuli lisää oikeastaan vaan siitä, että sairaalarakennus myöhästyi. Eli ollaan oltu kyllä tosi tehokkaita, että ollaan käytetty rahaa niin kuin järkevästi ja viisaasti. Yes. Mä en mene tarkemmin tähän, mutta tässä aikaisemmissa puheenvuorossa on kuultu juuri se, että tämä on lähtenyt aidosta tarpeesta. Mä oon ollut aika monessa seminaarissa mukana kuuntelemassa terveydenhuollon puolella ja melkein aina ongelmana on ollut se, että hoitajien pöydälle tuodaan jotain ja sanotaan ala käyttää tätä, tämä on innovatiivista ja hyvää. Tämä projekti on lähtenyt täysin toisinpäin. Tämä on lähtenyt käyttäjien tarpeesta ja se on oikea tapa lähteä asioita kehittämään. Ja kun on tarve, niin sitten pitää miettiä, että miten se tarve saadaan niin kuin täytettyä. Tässä Vikoar on tehnyt erinomaista työtä tuomalla sitten niin kuin, semmoisia käyttötapauksia, jotka ovat vastannut suoraan siihen tarpeeseen, mikä terveydenhuollon ammattilaisilla on ollut. Tämä on hieman nähtävästi hidas välillä pahoittelut. No, sitten mitä siihen tarvitaan? Meillä on nyt meillä on tarve, meillä on tavallaan siihen erinomaiset use caseit, mutta sitten me tarvitaan siihen jonkinnäköinen alusta, joka tukee kaikkia näitä use caseja. Ja kuten ehkä tuossa demossa huomattiin, niin itse asiassa latenssi on aika tärkeä asia, eli se viive, että sitä ei ole. Mutta toinen, mikä on todella tärkeä asia, kun puhutaan sairaalan maailmasta, on se, että se verkko on rakennettu siten, että se on toimintavarma ja huoltovarma. Me ollaan käytetty meidän verkossa Nokian komponentteja, mitä me ollaan rakennettu tämä sairaalaverkko täällä. Siellä on Nokian Core, siellä on Nokian RAN-puoli. Ja Golden Networks on suunnitellut tämän verkon niin, että mikä tahansa komponentti hajoaa täällä, se verkko edelleen toimii. Ja koska kaikki verkon osat ovat sairaalan sisällä, niin se toimii myös niissä tapauksissa, että on täydellinen blackoutti, kuten Espanjassa oli, niin se verkko toimii. Riittää, että sairaalan generaattori saa dieseliä, niin homma toimii. Ja tämä on elintärkeää sairaalan toiminnalle. Sen verkkojen pitää toimia ihan missä tapauksessa tahansa. Me ollaan suunniteltu sen tosiaan niin, että meillä on Core-verkko jopa hajautettu 2 eri uuteen taloon, jotka on tosi upeita nämä sairaalarakennukset, kuten olette tuossa kuvia nähnyt, aivan mieletöntä. Se, että nämä laitteet on eri sähköjen takana ja niitä on jaettu sillä lailla, että vaikka yksi radio hajoaa jossakin näistä sairaalan esimerkiksi leikkaussaleista, niin toinen radio hoitaa kuitenkin sen yhteydenpidon. Eli tämä on koko ajan turvattua. Me ollaan tosiaan tehty 3 eri kerroksen, niin kuin tuossa näkyy. Meillä on 8 kerroksen potilasosasto täysin katettu. Ja tässä näkyy loppumittaustulokset ja näkyy paljon vihreitä, joka tarkoittaa siis sitä, että siellä on kuuluvuus joka paikassa taattu. Sen lisäksi meillä oli tuo kolmoskerroksen leikkaussale ja useita neurokirurgian leikkaussaleja katettu. Ja sitten meillä on vielä sydänosaamiskeskuksen operointihuoneessa. Tämmöisessä hybridsalissa niin on verkko.
Ne on kaikki toteutettu vähän eri tavalla, ja ajatuksena on just tämä, mitä tässä on aikaisemminkin sanottu, että pyritään oppimaan, miten pystytään tehokkaamman ja parhaimman mahdollisella tavalla rakentamaan järkevä verkko sairaalaympäristössä. Tämä on täysin uniikki verkko ja ympäristö, tämmöinen sairaalaympäristö. Ja meidän pitää niin kuin pystyä aina takaamaan se, että kaikki toiminnot säilyy. No miksi se pitää olla yksityinen verkko? Tietoturva. Henna puhuu aika paljon tuossa kyberturvallisuudesta. Ei suotta. Kyberturvallisuus on todella tärkeä asia. Yksityisessä verkossa on se hyvä puoli, koska niin kuin mä sanoin, niin kaikki komponentit on sairaalan sisällä. Se tarkoittaa sitä, että kaikki tietokin pysyy sisällä. Eli vaikka joku koputtelisi jonkin verran tuonne palomuurille, saisi tukkeeseen sitä, tämä verkko toimii koko ajan täydellisesti. Yhtään tietoa ei lähde potilastietoa internettiin eikä mitään muutakaan, se pysyy sairaalan sisällä. Tämä on koko ajan sairaalan omassa hallinnassa, se ei ole koskaan kenenkään muun hallinnassa, sairaalan omassa hallinnassa. Ja niin kuin noista käyttötapauksista nähtiin, niin siellä on erilaisia tunnistusmekanismeja niin, että vain ne ihmiset, jotka kuuluu nähdä tietoja, jotka kuuluu päästä muuttamaan tietoja, niin ne pystyy sitä tekemään. Ja se, että kun ne tiedot on täällä sairaalan sisällä ja se, että verkko on sairaalan sisällä, niin silloin teillä on koko ajan ajantasainen tieto ja koko ajan myöskin se tiedon saavutettavuus. Tämä on yksi osa. Toinen asia on häiriön kesto. Nyt jos ajatellaan ihan perusasiaa, että ei ole mitään ihmeellistäkään sattumassa, mutta jos käytetään julkisia verkkoja, esimerkiksi Dekti on lähdössä pois, käytetään julkisia verkkoja, tuohon ajaa turistibussi, niin tulee katsoa teidän uutta hienoa sairaalaa, kaikki rupeaa bussissa striimaamaan dataa hirveästi, niin nyt yhtäkkiä huomataankin, että verkossa on hieman hitautta, ei saada tietoja, siellä ei pysty priorisoimaan mitenkään erityisesti. Tämmöisellä yksityisellä verkolla pystytään priorisoimaan asioita, pystytään laittamaan erilaisia niin sanottuja, mikä tämä suomenkielinen sana sillä on, mutta tehdään sliceja. Eli pystytään laittamaan eri toimintoja eri sliceihin, esimerkiksi niin, että kaikki potilasmonitorointilaitteet on yhdellä slicella, ja sielläkin voidaan sisällä priorisoida erilaisia asioita. Ihan pelkkä puhe voi olla eri slicella, ja sitäkin voidaan priorisoida. Sitten kun hätä on suuri, niin yleensä silloin aina tarvitaan sitä priorisointia. Ne, kenellä on todellinen tarve, niin niiden pitää pystyä saamaan se informaatio läpi. On se sitten dataa tai puhetta. Ja tämä kaikki on sairaalan omissa käsissä. He pystyvät tekemään sen priorisoinnin. Ja tosiaan vaikutukset, silloin yleensä kun on katastrofitilanne, niin silloin se verkko menee myöskin helposti tukkoon. Ruvetaan soittamaan sillä alueella paljon ja niin edespäin. Yksityisessä 5G-verkossa teillä on ikioma taajuus. Kellään muulla ei ole asia sille taajuudelle. Se on varattu vain sairaalan käyttöön. No sitten yksi asia on myöskin se, että tämä teknologia, 5G-teknologia yleisesti ottaen on tehty sellaiseen toiminnallisiin, että siellä on latenssi on pieni. Niin kuin näette demossa, kuinka tärkeää on latenssi, jos ajattelet, kirurgi työntää jotain sauvaa aivoihin tai jotain muuta, niin ei se voi tulla 10 sekuntia myöhemmin tai edes puoli sekuntia myöhemmin se tieto laseihin. Sitten se on jo ehkä liian pitkällä. Mutta sen lisäksi on tämä mobiliteetti, eli kun koko ajan liikkuu, niin koko ajan pitää olla yhteys päällä. Ei voi olla niin, että potilasmonitorit tai jotkut muut putoaa hetkeksi pois. Tuodaan potilasleikkaussalista ulos, niin käy niin, että yhteys katkeaa. Ja tämä oikeastaan, Wifissä on todella paljon hyviä ominaisuuksia ja se on erittäin käytetty teknologia, se sopii todella moneen paikkaan. Mutta sitten mobiliteetissa se ei ole ihan parhaimmillaan. Ja itse kun olin sairaalatekniikkapäivillä, niin siellä aika paljon puhuttiin niistä erilaisista haasteista Wifin suhteen. Nyt 5G-verkkoteknologiassa
oikeastaan vähän niin kuin kaikkien verkkojen parhaat puolet siinä yhdessä. Sitä voi käyttää todella monipuolisesti eri asioihin. Ja todellisuus on se, että kun Wi-Fi-verkossa mennään vaikka Askon puhelimen kanssa ja liikutaan siinä tavallaan sen Wi-Fi-noodin sisällä, niin yhteys pysyy. Mutta sitten kun mennäänkin eri Wi-Fi-noodiin, niin se lähtee hakemaan sitä verkkoa. Mutta 5G-teknologiassa me ollaan kokeiltu Askomin puhelimiin. Täällä on sairaalalla ostettu useampia Askomin puhelimia, ne käy sellaisenaan suoraan 5G-verkkoon. Kun siinä tämä laite liikkuu ja mennään esimerkiksi tuosta leikkaussalista ulos, joka on vähän niin kuin Faradayn häkki, eli aika vähän sieltä vuotaa tietoa, yhteys pysyy koko ajan ylhäällä. Jos ajattelee, että leikkaussalista tulee potilas, joka on kiinnitetty niin kuin lääketieteellisiin laitteiksiin ja monitoroi sitä potilasta koko ajan, niin ei se yhteys saa katkeilla. Se on erittäin tärkeää, että se pysyy koko ajan päällä. Tai sitten jos on nämä lasit päässä, anestesialääkäri siirtyy paikasta toiseen, hänen apua tarvitaan, jos se pätkii, niin se ei niin kuin käytännössä mahdollista. No, mä en enempää puhu tästä nopeasta vasteesta, mutta näitte, mitä jos on liian hidasta vaste, niin se ei ole hirveän hyvä, eli latenssi. Sen lisäksi 5G-verkossa pystyy suuria tiedostoja siirtämään todella jouheasti. Mutta mitä muuta? Meillä on nyt muutama use case, jolla ollaan todistettu se, että niinku tavallaan täällä on erittäin hyvä tarve. Mutta me tarvitaan lisää asioita sen 5G-verkon ympäri. Me voidaan hyödyntää sitä todella monella tavalla. Yksi niinku tärkeä asia on se, että se verkko olisi yhteinen kaikille toimijoille. Se verkko voidaan käyttää joka asiaan. Nyt jo projektin aikana on tullut hurjasti ideoita. Meillä on niinku ihmiset, jotka työskentelevät tuolla sairaalassa, on tullut ongelmien kanssa, että hei, meillä on tämmöinen ongelma, voidaanko tämä ratkaista? Yksi ongelma on se, että kaikki lääketieteelliset laitteet on jossakin verkoissa, niiden ylläpito on tosi hankalaa ja se on aika kaos. Me voitaisiin laittaa kaikki ne lääketieteelliset laitteet helposti 5G-privaattiverkon päälle ja sitten sieltä esimerkiksi käyttää reunalaskentaa, niin sen jälkeen tehdään jotakin asioita, mitä ne tarvitsee. Mutta sen jälkeen sairaalan olisi helppo ylläpitää niin kuin tavallaan sitä laitekantaa ja sitä yhteyksiä. Ja sitten se muu olisi sitten muiden vähän niin kuin heiniä ja ongelmaa. Mutta niin pystyttäisiin niin keskittämään. Robotiikka, siitä jo puhuttiin. Minkä takia hoitajat joutuu tekemään niin paljon avustavia tehtäviä? Miksi me ostetaan joka osastolle hirveä kasa lääkinnällisiä laitteita, jotka saattaa 90% ajasta seistä vaan siellä? Miksi meillä ei esimerkiksi olisi joku huone, missä meillä olisi lääketieteelliset laitteet, hoitajilla kun on tapaamista, ne tietää, että mä tarvitsen noin ja noin laitteet, ne pystyisi kutsumaan ne etukäteen, robotti toisi ne paikalle, käytön jälkeen ne palautuisi taikalle, tai sitten niin ad hocina kutsua, niin kuin, okei, nyt mä tarvitsen verenpainemittariston tai whatever, tule paikalle, käytä, palauta, jolloin olisi niin kuin ikään kuin yksi tämmöinen varasto, mistä ne tulee. Eikä niitä tarvitse etsiä enää, käyttää aikaa siihen. Kaikki verivalmisteet, leikkaussaliin tuotavat tavarat, kaikki tämän tyyppiset asiat, ne voisi hoitaa robotiikka. Tai kamera katsoo varastoa ja todeta, että nyt on näin ja nämä esineet on loppuun, että nämä automaattisesti pitäisi tuoda tänne lisää. Että ei hoitajien tarvitse tehdä tämän tyyppisiä avustavia tehtäviä. Hoitajat on todella korkeasti koulutettuja, ne haluaa tehdä potilastyötä, ne haluaa keskittää siihen oikeaan työhön. Potilaan seurantaa tai potilaan seurantaa voidaan käyttää monellakin eri tavalla robotteja, mutta esimerkiksi pelkästään opastus, jos ajatellaan teidän hienoa uutta sairaalaa tai vanhaakin, joka on aika sokkeloinen. Mä kävin siellä monta kertaa ja veikkaan, että 10 kerran jälkeen mä opin menet Jani huoneeseen. Jos olisi robotti siinä ja pyytäisi, että mä menen tonne ja se lähtisi viemään mua sinne ja juttelisi mukavia sillä aikaa. Jos olette huomannut, niin AI osaa tosi paljon hienoja asioita, niin kuin osaa keskustellakin jopa nykyään todella kivasti. Ja taas hoitajat ja muut tekisivät niitä töitä, mitä niin on tärkeimpiä. Sitten jos ajatellaan kustannusasioita, niin kustannusasioissa olisi helppoa esimerkiksi säästää. Nyt jos käytetään julkisen verkon operaattoreita ja SIM-kartteja, siitä tulee aika iso kustannus sairaalalle ja hyvinvointialueelle. Jos meillä olisi privaattiverkko, käytettäisiin siinä suoraan niitä puhepalveluita, kun se verkko kerran on siellä jo.
Ja sen lisäksi siinä blackout-tilanteessa, kun kaikki julkiset verkot on alhaalla, niin teillä olisi edelleen puheratkaisu, joka toimii koko ajan silloin, kun on katastrofi. Ja jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin sairaala ei toimi hirveän hyvin ilman puhetta. Eli yksi tosi tärkeä, ja sillä säästäisi niin kuin kustannuksia. AI:sta puhuttiin jo, litterointi. Pelkästään se, että puhutaan, sen jälkeen tekee automaattisen litteroinnin. Oulussa tehdään uraurtavaa työtä Timon porukan kannalta tai taholta siihen liittyen, joten niin kuin vähennetään tämän tyyppisiä täskejä, mitkä ei ole niitä mieluisia. Tuo työhyvinvointia. Ja sitten laajennetaan tätä juttua. Privaattiverkot voidaan laittaa niin kuin ne on paikallisia, mutta sitten näiden yhteydessä, jos meillä on niin kuin täällä privaattiverkkoja ja sairaalassa privaattiverkkoja, jotka on yhteydessä, niin se väli voi hoidetaan sitten julkisen verkon palveluilla. Ja se ei kuitenkaan niin kriittistä palvelua, että jos se putoaa alas silloin kriisitilanteessa, niin kuitenkin kaikki muut toimii. Ja tällä tavalla me saadaan niin kuin, tavallaan tämä asia katettu. Mutta kiitoksia. Mä oon tosi ylpeä tästä meidän tiimistä. Nämä kaikki ihmiset, jotka on tänään ollut täällä lavalla, ja nämä ihmiset, jotka vielä tässä tulee lavalle, Erkki ja Timo, niin on ollut aivan loistava tehdä työtä teidän kanssa. Mulla on tehty yhdessä todella paljon, ja mä oon todella ylpeä siitä saavutuksesta, mitä ollaan saatu yhdessä aikaan. Ja kiitoksia. Kiitos Petri. Meillä oli viime viikolla palaveri ja mä huomasin siinä aika nopeaan, että sä oot todella innostunut tästä hankkeesta. Mikä tässä on sulle kaikkein tärkeintä? Mulla on kaikkein tärkeintä se, että mulla on vaimo ja poika on myöskin ne hoitajia ja mä kuulen sitä tuskaa myöskin päivittäin. Ja musta olisi hienoa, että ne ihmiset, jotka on kouluttautunut hoitamaan potilaita ja on ammattitaitoisia siinä hommassa, että he pääsisivät tekemään sitä aitoa potilastyötä, koska sitä ne rakastaa. Ja se toisi vähemmän stressiä ja mukavuutta työntekoon enemmän heille. Eli tässäkin kaiken takana on vaimo. Kyllä. Hyvä, kiitoksia. Kiitoksia.